she's burning out. The knife must have nicked her kidney or something. She's turning septic. Mm. How you doing, little sister? So stupid. It was this little kid. This goddamn little kid. The big goddamn knife. Hey, help me. Shit. Hey, Mom. You want to be when we come through? We gotta get to the roof. Flag down one of those choppers. Wait, we need help. She's been wounded. What's wrong with her? Well, she's not. Whatever the hell's going on out there, she's been stabbed. I can't take anymore. Oh, okay. Listen, O'Brien. If we don't get her to a hospital, she's going to die. There are no more hospitals. Oh, come on, no more hospitals. You got doctors, you got triage, you got a MASH unit. Oh, look, I'm just a grad student, okay? I got volunteered for this. I'm not even supposed to be out here, okay? Brian. Okay. Shit. I've only got room for two of you, okay? Two. Why you got room for two of you? We're overweight, okay? I can only take two of you. Two. Okay. Come on, help me. Come on. All right, sweetheart. It's okay. You're gonna be all right. I got her. I'm gonna be right back. Okay, Boozer, let's go. We gotta get on that chopper. I heard what he said. There's only room for two on that chopper. Go. Go with her. I'll be okay. Look, I've been through worse shit than this before. You know? Where are you going? What? Where? Refugee camp, west of Three Finger Jack. No. Boozer is never gonna make it without me. Morjesta! Meikäläisen nimi on Toni ja tervetuloa jälleen kerran uudelle videolle. Days Gone ja Daryl Dixon pääsee nyt maistelemaan sitä, että miltä tuntuu astua Deaconin housuihin. Ja sekä sitten myöskin itällä hirvittävä mielenkiinto pelata kyseistä peliä. On silloin kyllä aikoinaansa tätä PlayStation 4:lla pelannutkin, itse asiassa striimannutkin. Mutta siitä on jo todella kauan aikaa ja. Nyt tosiaan ajattelin, että kokeillaan tehdä yksi video. Jos teitä innostaisi tämä, niin tätä voisi tehdä enemmänkin. Jotta tämä on kuitenkin aika lailla zombipelejen niin kuin parhaimmistoa. Tämä ei ole ihan niin yksinkertainen, eikä semmoinen tavallinen survival, vaan tämä on vähän erilainen. Ja jos tämä Daryl Dixon hahmo vielä tähän, niin ihan parasta paskaa, mitä vain kaupasta saa. Shit, she's alive. Alvarez, hey. Alvarez, what happened here? I mean, who did this? Was it Rippers? Leon! Vitu Leon! Nyt oli niinku ihan asenteella. Vitun Leon! Okei, sit päästään! Ensimmäistä kertaa pelaamaan. Voi vitsi, kun tää on hyvän näköinen peli.
boostaa. No boostaillaan, boostaillaan. Ihan mikä kauhean boosti tässä ei oo. Vittu, sehän ampuu. Wow, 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 wow. Okei. Sitten hiekkatiellä. Tai tälle savitielle. Ui jumalauta! Wow, wow, wow! Ei käynyt kuinka... Sitten vähän boostia ja nopeesti. Okei. Okay. Aha, täällä on eläimiä. Aha, happo rupesi sitä paukuttamaan haulikolla. Okei. Se vissiin kippas. Jos mä oikein muistan, niin nyt sitä piti jahdata sitten apostolin kyytillä. Ui saatana. Cover me right behind you. Siis täytyy sanoa, että toi, niin kuin toi hahmo on aivan täydellinen. Vittu, miten se voi olla noin hyvä? Siis miten se voi olla oikeasti noin hyvä? Siis se on tehty ihan jäätävän hyvin. Okei, aktivoi selviytymisnäkö painamalla. Jos paljastat vihjeitä ja muuta tietoa ympäristöstäsi. Nice, okei. Tosta. No siellähän menee jalanjäljet. Maybe I was wrong about him having a deal with Copeland. No, we got to fence it for a long time. Finally caught up with him. Hey, hey, wait, wait. Hold up, hold up. Shit. All right, let me see. Hei, tässä on jotain. No, kato se. Wait, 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 here. Down this way. Okei. Tracks are fresh. Niin on, nehän näkyy tuossa mun kartassa. Ended up tracking shit for miles. Tämmöstä sopii just tää Daryl Dixon tähän niinku ihan täydellisesti, toi moottoripyörä ja vähän tällaisia jäljitys tota niin hommia, niin ihan tää. Ui saa! Ai saatana! Okei, saisinko mä jo ampua sitä kans? You okay, brother? Yeah, yeah, yeah. Just a graze. Son of a bitch can't aim worth a damn. Son of a bitch. I'm fine. Okei, täällä on ainakin verta. He's losing a lot of blood. Oh, täällä on paljon verta. Se on täällä. Se ei pääse tosta mihinkään. Oh boy. Bleeding out. That's a hell of a way to go. It's slow. A lot of pain, but I suppose you'd know all about that. She was right still breathing when we found her, you piece of shit. I wasn't gonna waste a bullet, not on her. Hold on for a second, hold on for a second now. Where's the stash, Leon? If you tell us, well, unlike you, I can promise you, we'll make it quick. Don't look like you'd be suffering for too long. Leon, you got a little problem here. See, they can smell your blood. From all the way down there, what do you suppose that feels like? Huh? Torn apart? Eaten alive? Guess he's gonna find out. Fuck you. Goodbye, Leon. No, wait. All right, no, no. I got it right here, take it. Where? In the cemetery. It's in the old cemetery. Vanhalla hautausmaalla. Do it.
Don't leave me out here, man. Do it. Jättäkää se. Do it. You goddamn liar. Do it. Nää. No, ei nyt jättänyt sitä sinne kitumahan. Tuck's gonna need something for the bounty. Something for a bounty. You did the right thing, bro. Okay. We don't want to leave anyone to the freaks. Not even a piece of shit like Leon. Sitten takaisin moottoripyörillä. Ilmeisesti. Onkohan tää vieläkään törmännyt siihen naiseen? Tai siis en tiedä, kauanko tästä on mennyt aikaa. Etsin materiaaleja. Ah, tuossa on räki. Okei. Okay. Poimissa. Selviytymiskiekko. Sitten, what? Lääkintä. Valmista. Side. No ne. Sitten voinko mä käyttää sitä. Käytä. Olisiko täällä mitään muuta, mitä luuttia? Näkeekö sen tällä selviytymisnäöllä vai mikä tämä oli? Näkeekö tällä mitään, että mitä, voisiko täällä löytyä jotain luuttiluuttia? En tiedä. Mut joo, jatketaan matkaa. Takaisin moottoripyörille. Oh, we were going hunting tonight. It's a bounty sin to Tucker. Well, not if it's pissing down rain. Nah, man, we need the camp credits. Gotta stock up on supplies. Yeah, okay. I don't want to be out all night, though. 50 metriä aina. Ei paha. Jesus, I gotta get in shape. Vielä kun sais sen Darylin moottoripyörän sen ensimmäisen, minkä se itse kasas, niin ai vitsi, se olisi kyllä, se olisi aivan mahtava. Pitää katsoa, saako semmoisen modin jostain, mutta siis se olisi ihan mieletön, jos saisi sellaisen. Son of a bitch. Guessing that's a fuel line, unless you just piss yourself. Fuel pump. Leon, yeah, shot out my damn fuel pump. Can we get anything out of Leon's bike? Nah, it's done. Look, let's just go back to O'Leary Mountain. We'll head out in the morning, find some parts, and come back and get your bike. No, I think I got a better idea. We just get it while we're out here. What? Well, Crazy Willie's isn't far from here. Let's just head over there. What are you thinking? We were going out hunting tonight anyway. Crazy Willie's as good a place as any. Okay. Ja okei. Hey, what did Leon give you? A map of some kind. Once we get my bike back, let's head up to the cemetery, look around. Yeah. Okay. Niin, mikähän se on? Mä en ole varmaan ikinä sitä selvittänyt, mikä siellä hautausmaalla on. Mä oon varmaan pelannut tätä ennemmin niin kuin pari tuntia ehkä. Pahan soundisia noit zombit tässä. Ei kyllä haluais jäädä niitten kanssa tekemisen. Careful. I saw a setup like this a couple days ago. Aha. A bunch of rippers blocked the road with an old truck. Come on, help me move it. Okei, okay, saiskahan sen niinkun ajoneuvojen työntäminen, okei. Okay. Yep. Tää näyttää old truck. Tää ei nyt ihan vanhalta näytä, että tota... No. Edestäkö sitä nyt sitten kuitenkin lykätään? Joo. Tämähän on mitä vittua, joku puhuu? Jossain. Oi! No mä arvasin!
Ai saatana. Noin. Okei. Okei, se kuoli. Se kuoli. Vittu, tää on liian mieletön. Woo! Siis täytyy sanoa, että joo, okei, okei, siis en mä muistella, että tää näin hiton raaka oli. Mut toi taistelumekaniikka siis oli aivan mielettömän hyvä. Okei, ei tästä vissiin saa näistä mitään lootittua näiltä kavereilta. Ei niistä vissiin saa. Ha, harmi. Tai varmasti myöhemmin saattaa saada, mutta se on nyt tämmönen alkustoori meneillänsä, niin tässä ei varmaan saa. Vitsi, mä oon kyllä nyt, mä oon pitkästä aikaa tosi fiiliksissä niinku mistään. Varsinkin tää hahmo, niin tää tekee nyt tosi paljon tähän niinku lisää. Tää tekee tästä niinku ihan uuden pelin. Miten sä haluat hoitaa tämän? No näin, anna haulikko nyt vaan niin. Let's go. Looks like that checkpoint had him backed up pretty good. Yeah, a lot of good it did him. Taskulampu on kyllä jäätävän huono. Hei, näitä autoja kun pystyy availemaan. Pystyy, joo, näistä saa räkejä. Päällikin tuota nyt sai räkejä. Ihan vaan, koska pystyy luuttaamaan, niin mä luuttaan. Mä luulen, että mä tuun tarvittamaan kaikkea. Okei, riepu. Pystyykö näitä muita luukkuja avaamaan kuin vain takaluukku? Ei takaluukkuakaan ei pysty kaikesta. Okei, mitäs täällä on? Täällä on joku ovi auki. Onks täällä jotain? On täällä jotain. Lääkintätarpeita, desinfiointiaine ja riepu. Okei, se on hyvä. Saanko mä tehtyä niin kuin tavallaansa? Nyt sitten mä menen tänne. Näin. Niin joo, mä tarvitsen niin aina yhteen niin lääkintä ton harsoja sitten yhden rievun. Smell that? Oh, Jesus. There. Come on, let's go. Wait, hold up. How many Molotovs you got left back here? Let's hit it on the way back. Leave it. Yeah. Leave it my ass. Son of a bitch. You're hoping someone's home. Mikä suomen tekstit jäi? Sounds like you got your wish. Okei. Ai, niitä tullut tuon enempää. I think it's dead. You're gonna break my shotgun. Yeah. Okay. Se voi olla, että se on kuollut jo. Voi olla, että ei vielä. Jos vielä kerran löis. You're going up there again. What are you talking about? Goddamn refugee camp. You only act like this when you're thinking about going up there. Act like what? It's not your fault. She's dead. Ai, se nainen on kuollut. If you'd gotten on that chopper with Sarah, all that would have changed is you'd be dead too. Look, just drop it. Jesus.
Saako tämän jotenkin hiljaiseksi? Mykistä se saatanan pilli sieltä. Eikö tää... Haa, otti se jotain romua sieltä. No niin, sai mykistettyä borastaton. Okei, tossa tulee poliisiauto. Katsotaanpa löytyykö poliisiautosta jotain siistiä. Ammos. Ooo, pistolin ammuksia ja haulikon ammuksia. Ne on hyviä. Mistä se käski menee jostain huoltotunnelista? Missä se huoltotunneli on täällä? Okei. Täältä löytyy... Jumaliste, kun tää on siisti peli. Ui! Fuck! Siis tää on todella siisti peli, jumaliste. Meitsi dikkaa tästä. Siis miksi mä oon pelannut tätä ennemmin? Niinku mitä vittua? Tai siis olen pelannut, mutta miksi minä olen tämän lopettanut? Tää on ihan mieletön. Onko täällä muuta? Ei ole muuta täällä. Täällä on joku asunut, joka on muuttunut sitten zombiksi. Se on ilmeisesti kuollut johonkin nälkään tai johonkin sellaisen. Okei. Okay. No voi vittu! Oh! Mikä auto se nyt on, mikä täällä huutaa? Tuolla. Ei ku... Tuo! Ruuvassa konepeli sitä auki nyt vauhdilla, ennen kuin tänne tulo ihan helvetisti väkeä. Okei, okay, tuolla on. Oliko tässä mitään luuttia? Ei vissi. Okei, okay, yksi putos. Pistoolilla näköjänsä ampuminen on erittäin erikoista. Huu! Jeesus. Kuumottaa, kuumottaa. Okei, okay, olisiko täällä mitään kivaa? Oh my god. Oishan ton voinut niinku jollain muullakin tavalla hoitaa kuin ampumalla. Tai ainakin olisi voinut ampua niinku pistoolilla, mutta päätin sitten ampua tuolla. Okei, täällä ei oo muuta. Paitsi että mikäs toi ovi tossa suoraan edessä on pääsi. Hei, mitäs täällä? Täältä löytyy jotain. Romua. Okei, sit tossa on poliisiauto. Poliisiauto totta kai raidataan, jos sieltä löytyisi jotain. Panoksia. Panoksia, yes. Mahtavaa. Tuolta kans. Toi on vissiin katottu, toi auton perä. Another nest. Oh. Yeah, I smell it. Oh. How many Molotovs you got left? Oh. You just used the last one. You got any shit to make more? Yeah, yeah. Okei. Okay. Polta friikin pesä. Okei, okay, sit täällä tehdä... mistäs mä nyt sen saan? Heittoaseet. Polttopullo. Okei. Okay. Tuleeko vielä?
Yeah, okay, give me a sec. Ei tullu enää. No niin, nyt happo päästään Crazy Willisiin. About riding north. Just saying, you need to get away from here. Clear your head, you know? In the morning, let's turn in the bounties and we'll hit the road. Hell yeah, brother. Now you're talking. Wanted a freak show. Shit. Place is crawling. Oh shit. Ne syö niinku toisiansa täällä. Thinking, and I already know it's a bad idea. You just ride on through. You pull as many of them off as you can. And I just okay. I go through the back, down that hill, find the garage. Shit. All right, you just give me a few minutes to find the part that I need. You ride back, we ride the hell out. After I kill a few of the bastards. Swear to God, you got a death wish. Like I said, not tonight. Run, you stinking sons of bitches! Ai nuoko ei tee mitään, noin murkut. Murkut ovat säikköjä ja pysyttelevät yleensä vaikea päässä paikoissa, kuten katoilla. Ne hyökkäävät, jos aistivat kuntosi olevan heikko, tai jos tunkeudut niiden reviireille. Okei, elikkä siis nämä pienet, noin ilmeisesti niin kuin lapsia, niin ne ei käy kimppuhun, jos ei ole jo valmiiksi huonossa hapessa. Mä en tiedä, onko tää järkevää. On. Pensaikot tarjoavat näkösuojaa hiiviskelyllä. Okei. Kyllä paha ääni siellä. Tuossa on muuten itse asiassa pesä. Mietin, että olisiko mulla mahdollisuus tehdä. Ei. Multa puuttuu petrolia ja... Mä yritän hiipiä ton taakse ja... Näin. Okei. Okay. Vessapaperista bandagea. Täällä voi varmaan kävellä sillä lailla aika normaalista. Okei. Okei. Oli pakko lähteä toi pesä polttamaan. Okei. Silloin kun toi tähtäin muuttuu punaiseksi, niin se ilmeisesti silloin kuolee. Hyi saatana! Oh! Hyi vittu, kun mä pelästyn. Hyi saatana. Hyi vittu, kun ihminen voi pelästyä.
Mä haluan enää avata tätä. Jeesus. Se tuli varmaan housuun oikeasti lusikallinen, jos ei kaksikin. Siis onks ne oikeesti hengaillut täällä? Sen näköinen on kyllä paikkakin, saatana. Oi. Puhtise. Mä luulen, se oli lamppu. Mut se oli joku puhtiseos. Näin. Rag. Sitten löytyi pullo. Onkohan mä tämän hotellin pikkuhiljaa tai motellin, mikä tämä on, niin selvittänyt. Oh shit. Vittu, noi on nästejä. Okei. Okay. Sitten kun pitäis päästä tonne hotellille motellille. Tämä kiinnostaisi toi poliisiauto. Itse asiassa tuossa olisi kaksikin poliisiautoa, mutta tuo toinen mua nyt ainakin kiinnostaisi. Sitä voisi löytää luuttia, mutta ehkä mä jätän sen, koska... Okei. Sigils. Yeah. It means they're up here somewhere. Pitää päästä tonne katolle jonnekin. Äänenvaimentimet. Woo! Okei. Okay. Nice. Lankku. Lähitaisteluase. En mä tiedä, siis kyllä toi puukko on paljon parempi. Puukko paljon parempi kuin toi lankku. Mitäs tosta löytyy? Ah, se voi heittää ja ampua. Uskaltaisiko sitä koittaa sitä väkeä sieltä? Pakkohan se on kokeilla. Nyt kun sitä porukkaa tulee tuolta, niin mä ammun ton. Otan jo. Okei. Okay. Sain itse asiassa tämän putsottua. Hän tuolla ei enää kuin kaksi. Tai jotain. No. Sitä yksi pois. Ehkä toi voi jättää, noi voi jättää tuonne toi poliisiauto, mua tässä eniten kiinnosti. Ja mitä tuon muuten olisin lähtenyt ottaa ollenkaan. Nice. 7 haulikon ammusta. Hei, kävinkö mä täällä ollenkaan? En. Löytyisikö kassasta rahaa? Have about the money. Vaatii Frontier Motellin kassakaapin yhdistelmän, okei. Okay. Olisikaan täällä mitään? Ui, panoksia! Panoksia löytyy. Olisiko täällä mitään muuta? On. Pesäpallomailla. Mieluummin pesäpallomailla kuin lankko. Okei. Sitten täällä... ai, tuolla on maksiminoita. Pitäisikö mun tehdä, jos mulla on mahdollisuus tehdä, niin... noita. Ei. Ei, mulla on tila täynnä. Lääkinnän puhtisen. No en mä sitten tarvitse, kun mulla on kaikki paikat täynnä. Okei, nyt mun täytyy päästä tonne huoltsikalle sisälle.
tiedä miten mä sinne pääsen, mitä mun kiertää. Mun pitäis yhtäkkiä ymmärtäisin, tuossa menee katolle jostain. Pääsenkö mä täältä jotenkin katolle täältä rakennuksesta? Okei. Okay. Uskallanko mä mennä tänne pihaan? Uskallan. What? Tuo noi on nästejä noi pienet. Huisootalo! Vittu, kun mä pelästyn! Tällä katolla ei oo mitään. Aivan törkyn nästejä noi pienet, hyi vittu. Onks täällä mitään? Ei oo tällä katolla mitään. Okei, jos mä menen tosta luukusta sisälle, mä en tiedä yhtään mitä mulle tapahtuu. Okei. Mä kyllä haluaisin noihin nyt käyttää itse asiassa. Mistä mä saan niinku melee-aseen käyttöön? Otetaan siitä bullo. Polttopullo. Sanoiko se äsken, että mulla on niinku resepti valmiina? On. Okei, nyt saatiin tehtyä polttopullo. Sieltä rojua. Mistä mä saan otettua sen lähitaisteluase? Pesäpallomaina. Mieluummin ehkä mänttään noita pieniä tämmöisellä pesäpallomailalla, niin ei tarvitse miettiä. Hapon haulikko. Rockshop. Siisti. Petrolia. Nice. Sitten löytyykö täältä jotain? Petrolia löytyy, hyvä. Okei, nyt päästään, tuolla on toi korjaamo. Ammuksia. Nice. Oregon. Etsitään komeaa miestä, turisti. Keräilyesine. Etsitään vai esittää, kuinka siinä oli. Okei. Toivotaan, että täältä löytyy fuel pump. Kyllä tätä löytyy, se on miltei 100% varma. Okei, nyt on rojut katottu. Oi vittu, täällä on hieno pyörä. Sieltä löytyy meille polttoaine. Boozer, you there? I found the part. I'm heading out to the highway. Deepak! Rippers! Rippers! No, shit! Okei. Nyt on hapolla niinku tilanne päällä. Boozer? Boozman? Hang on, Boost Man. Shit. Rippers. Symbols of the lost. Ai, saatana. These tats are dead symbols of a dead man. Dead symbols of the lost. Get off me. The bitches, Biker Man. You must be brought low, Biker Man. For you are lost, and we are found. Oh. Oi, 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 oi. You are not one of the found. You are the lost. The path. You are lost. Get low. Get low.
Okei. Suojaan. These tats are dead symbols of a dead man. Dead symbols of the lost. Get off me! Son of bitches! Biker man! We brought low biker man. Hey! Over here! You sons of bitches! Get off of me! Ripper assholes! Come on! Se ei nyt mennyt ihan niin kuin oli tarkoitus, mutta... Oh my god. Let me help you up. No, you don't. Get up. Fucking rippers gotta go. It's like... They were waiting. Hoi jumalauta. I didn't see them and then they were on me. Okay. Man, don't look at it. Goddamn, I'm serious. Don't look at it. Oh my god! Don't look at it. Get on the bike! Oh, shit. Okay, let's go. Nyt on kiiros. Wow. Tää on kyllä ihan mieletön. Tää on ihan mieletöntä. Mutta mikäli haluat nähdä jatkoa tälle, niin paina ihmeessä peukkua sekä kommentoi.